No niin, meillä on ollut tänään mielenkiintoinen keskustelu täällä eduskunnan pikkuparlamentissa kansalaisinfossa aiheena tämä yhteiskuntatakuu, nuorten yhteiskuntatakuu, ja sinä olet tämän yhteiskuntatakuutyöryhmän jäsen. Ja tekisi mieli kysyä, että minkälainen käsitys sinulla on muodostunut oppisopimuskoulutuksesta nuorten koulutusmuotona osana tätä yhteiskuntatakuukeskustelua? Joo, itse asiassa todellakin on muodostunut erityisesti nuorten antaman palautteen johdosta, kun teimme kyselyn, johon 6300 nuorta vastasi, niin se nousi erittäin selkeästi esiin, että oppisopimuskoulutus kiinnostaa hyvinkin paljon nuoria. Ja näen kyllä, että se on hyvä koulutusmuoto nuorille, jotka haluavat myös samalla sitä käytännön opiskelua, että myöskin sitten toisaalta se teoria tulee siinä. Ja tietenkin se työpaikka. Ja sitten vielä palkka kaiken päälle. Niin mikä on sen parempi muoto kuin oppisopimuskoulutus? Joo. No miten sitten, kun on puhuttu näistä esteistä oppisopimuskoulutuksella, niin minkälaisia asioita siellä tässä keskustelussa on tullut esille? No se on oikeastaan aika paljon on myös sekin tulee nuorilta, mutta myös yleisesti, että oppisopimuskoulutuspaikkoja ei kuitenkaan nuorille niin hirveän paljon ole tarjolla tai että niitä on vaikea löytää. Että se on yksi kaikkein suurimpia ongelmia tällä hetkellä. Nyt meiltä puuttuu niin nuorten oppisopimuskoulutus työmarkkinat. Kyllä, juuri näin. Että voi olla, että siihen sitten taas liittyy se, että työpaikoilla on paljon kiirettä ja ei ole mahdollisuuksia kaiken kaikkinensa ohjata ja työn ohjata ja kouluttaa nuorta. No minkälaisia toimenpiteitä ihan konkreettisesti nyt on työryhmän toimeksiannosta tai ehdotuksesta lähdössä liikkeelle? Se kenttää kiinnostaa. Joo, eli jos puhutaan oppisopimuskoulutuksesta, niin tietenkin siinä nyt se ensimmäinen vaihe on tämä, että on nostettu tätä työnantajien saamaa korvaustasoa ihan huomattavasti. Ja tietenkin toivotaan, että se myöskin innostaisi sitten työnantajia enemmän palkkaamaan nuoria oppisopimuskoulutukseen. Että se on ihan ensiarvoisen tärkeä asia, joka haluttiin viedä eteenpäin. Hyvä. Mutta miten sitten, jos ajattelee oppisopimuskoulutuksen kehittämistä, siitäkin on puhuttu, niin minkälaisia näköaloja sinä näet, että oppisopimuskoulutuksen kehittämisen saralla? No siihen ei hirveän paljon vielä nyt, eikä niin syvällisesti ole ehditty paneutua, mutta uskoisin, että siinä tulee olemaan useampia eri tapoja lähestyä asiaa. Ja yksi on varmasti se, että voidaan ehkä ajatella sitä enemmän harjoitteluna, eikä niinkään välttämättä suoraan palkkatyösuhteena, mutta me varmasti tullaan katsomaan ja selvittämään, minkälaisia erilaisia malleja muualla Euroopassa on, ja sen jälkeen sitten edetään. Tämä on oikein hauska kuulla ja toivotaan, että me voimme yhdessä jatkaa sekä oppisopimuskoulutuksen järjestäjät että ministeriöt tätä oppisopimuskoulutuksen kehittämistä nuorille. Kyllä varmasti, näin tapahtuu. Kiitos sinulle. Kiitos. Eikö nyt mennyt ihan